Tuoli hajuaa melkein alta. Yksi tuoli on. Se on kokenut kovia, se on pari kertaa kaatunutkin täällä. Tässä vähän liimalla, ennen kuin sitä leviää jalat alta. Täällä on tota... Taas on tavaraa levällä. Vanha Tuossa on tuo kone, minkä kasasin tuossa. Edellisellä videolla. Se on johot vähän sikisokin, kun tuota, Kävi semmonen juttu tuossa, että... Yksi tuttu nuori mies tota, laittaa viesti, että kun hänellä on mennyt tietokone semmoiseksi, että, siis tuore hankita, en osaat nyt ihan uusi, uusia, mutta kuitenkin uusi hänelle vissiin se tietokone sillä, niin. kuva on, se on toiminut hyvin, mutta nyt kuva on hävinnyt, ei tule kuvaa, ei ollenkaan, no signaali. no, näyttää, hän kysyi, että kerkeä sitten katsoa, että kato, katohan minä tänä iltana, toimitte koneen tänne, minähän katselin ja ei tule kuvaa, mä että onko näyttikö se kuvika? Niin tosta tuosta siskon vanhasta romulejasta kaivon siihen tämän vanhan näyttiksen vaihon. Ja tuli kuva. Toimikone. Pääsi Windowsia näin. No, ei kuitenkaan vielä usko, uskaltanut tuota ihan louutta, kun siinä näytis oli tuo RTX 3080. Ylikellotettu malli taisi vielä olla semmoinen. Vähän luksusmalli. Niin, niin. Mä ajattelin, että pitää kokeilla sitä toisessa kokoonpanossa sitä näyttistä. Mä laitan sen tähän minkä mä kasasin tuossa vasta. Mutta kun siinä, niissä näytöksissä, niin tarvin PCIE virtajohtoja, kahdeksan pinnisiä, kolme kappaletta. Tässä ei ole, tässä virtalähteessä kuin kaksi. Kuviksi ni testasin silti, että toimisiko se, mutta ei, ei mitään eloa. Ei lähtenyt tulettimet kääntiä näin. Niin, niin. Ei auttanut sitten, kun tuo oma pääkone tuolta Kaiva esille. Tuolta. Tuo minun uusi uutukainen häkkyräni. Kaiva esille. Oho, kamera huittomiin Kaiva esille. Tuota, siihen testasin kanssa tämän näyttistä. Siinä nyt on, riittää poverit ja kaikki vallan mainiosti, niin ei ongelmaa sen suhteen. Mutta ei. Näyttikö se joku vika? En tiedä mikä. Ja ne ei ole sitten meikän alaa enää sitten enää sitten tuota, jos siellä joku juotosvika vaikka on, tietysti jos siellä huomaa itse jonkun juotosvian kun aukasis ja sillä niin siellä voi hyvinkin olla joku juotosvika tai semmoinen, mutta en ole meikäläisen ala sitten enää, niin mä en lähde niitä korjailemaan enkä aukomaan. Niin, niin se jäi nyt tuota, sitten korjaamatta, mutta hänellä itsellä oli joku vanha näyttis, kännykät piippaan. Vanha näyttis, jonka hän sitten laittaa väliaikaisesti ja mä ajattelin. hänelle vielä laittaa, että ei maksa tämä tarkistus mitään, että Säästä rahat uuteen näytikseen. Nuori mies tarvii rahaa uuteen näytikseen. Minä laitan vielä saunan lämpöä. Kello on yhdeksän illalla. Laitan saunan lämpöä tuossa. Käy vielä saunassa. Noissa tietokoneen on mulla semmoinen hankala homma, kun mä en ole koskaan oikein hamstranut noita vanhoja tietokoneen osia, aina myynyt tai hävittänyt vanhat osat, niin niitä ei ole sitten oikein aina millä testata. Millä testata tuota, jos on tarve? Pitää nyt ehkä säilyttää jotakin ja hommata. Hommatakin joku ehkä virta lähekin semmonen, missä on sitä piuhaa. Tarvittaisiin saa melkoinen työmaa tuonne aina omaan koneen sitten testailla. Ja niitä on semmoisia testipenkkejä. Te ei tarvitse mihinkä on kanssa, vaan semmonen, mihin on helppo laittaa osia ja näin. Ne on tota, kuitenkin no ei nyt mitään älyttömää hinta, se ei olla sala vielä kympillä saa varmasti, mutta sillä lailla hinta että se on semmoinen, ei se ole semmoinen pellin pala, pellin kappale mihintä kassalla, sen voisi tehdä varmaan tämmöisestä jostain vanhasta kotelostakin ihan hyvin itse, semmoisen. Toisaalta tulee niin harvon oikeesti se pöytäkonneita, mihin tarvitsisi testailla, niin tulee aika harvon tarve testailla. Sitten kun se tulee, niin olisi hyvä olla joku. Ja en hyvä olla niitä osia. Pitää ehkä homma. Mä oon täällä syönyt tätä kolesterolilääkettä. Mikä tämä on? Nämä on ihmeellisiä nimiä näillä lääkkeillä. Atorvastatin Orion. 40 mg. Onko tuttu kellekään? Montako mä oon näitä nyt vetänyt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tänne meni 8. Viikko, reilu viikko tässä niin, ei ainakaan mitään sivuoreita tullut, kun jollekin on ilmeisesti tullut näistä, niin kaikenlaista lihassärköä ja muuta, mutta mulle ei ole tullut mitään. Saa nähdä sitten, minkälaiset, minkälaiset on kolesterolit kontrollissa tuossa parin kuukauden päästä. Joo, pikkuhiljaa tuota yöpuuta kohden. Kello on vartti yli kymmenen, ei ihan vielä. Ei jaksa mennä vielä nukkua. Jaha, se on taas uusi päivä, perjantai. Tuntuu, että no viikot menneet taas kun töissä, niin, niin älytyntä vauhtia, että koko ajan on maanantai tai perjantai. Perjantai on mukava päivä. Mutta tota, tosiaan kun mulla todettiin tuossa aiemmin se silloin viime viikon maanantaina, silloin kun se oli viime viikon maanantaina, se aortan laajentuma, niin pikkusen on sitä miettinyt, kun ei siinä tajunut, en oikein tiedä, että mitä se tarkoittaa, kai joku aortan laajentuminen. ei tajunnut kysellä sinne siltä lääkäriltä, että mitä sitä sitten saa tehdä ja mitä ei. Ois se varmaan kertonut. Se kysyi, kysyi siinä tosiaan, että mitä mä oon harrastanut. Mä oon sanonut, että lentistä ja salillakin käy jonkun verran ja talvi kauhellaan Mutta ei se niihin sitten kommentoinut mitenkään. Mutta pikkusen on kuitenkin miettinyt, että uskaltaako sitä sitten repiä. Repiä tuota. Hullulla On täällä ollut sitten mehiläisen työterveyteen yhteydessä, että vähän kyselis kuitenkin. Täällähän on, tuli vastaus, piipas piippas kännykkä taustalla, nyt piippas ihan asiallista. Työterveys, puolinkin maanantaille. Mäpäs vastaan tuohon, kirjoittelen täällä, ottakaa kaikki. täällä tosiaan tietokoneella mä menin nettiselaimella ihan menin tuonne mehiläisen tota, palveluun. Mulla on sitten mehiläisen sovellus, niin kännykkästi piippaa niin kun tulee sitten joku viesti. nyt siinä maanantaille tuota, ollaan varailemassa, sitten tuommoista aika Lääkärille ja sieltä tulikin jo kuittaus. Joo. Joo, joo, tulee viestiä. Perutusehtoja ja kaikki. Kävin mä tänäänkin salilla, mutta tota mitä nyt on salilla käynyt, niin varsin kevyesti on kyllä nyt ottanut siellä. Mutta koskaan mitenkään järjettömästi, järjettömän kovaa treenannut, mutta kuitenkin. Nyt varsinkin niin sillä suht kevyesti. Ja eilen pelattiin lentopallossa, ihan normaalisti. Eilen akku Yllättäen katkesi tuossa taas. No Se on nyt selvä homma. Vielä piippaile viimeiset viestit. Mukavaa päivää, että kosinnikki. En kerran vastaa enää mukavaa päivää. Että... Akkulopu tosiaan. Mä olin sanomassa, että niin eilen kävin lentistä pelaamassa oli kovat pelit, tai ainakin pitkät. Pelattiin puoli seitsemästä, melkein puoli yhdeksää. Ja joo, ei mulla nyt mitään oireita ole, mutta ei tuommoissa varmaan artan laajentumassa välttämättä nyt. Saattaa olla aika yhtäkkiä niin sitten, jos sinne jotakin tapahtuu, ymmärtääkseni. Mutta hyvin, hyvin, meni. tuo akku on semmonen tosiaan, kun mulla on niitä tarvikeakkuja ja mä joskus kehunkin niitä, että ne on hyviä. No, hyviä ne on. Ihan halavalla saa hyviä akkuja. Niissä oli sitten jossain, oli kommentti, ja me sanoi, että sanottiin, että se ei näy sen akun varaustaso. Niin, niin mä ymmärrän, että se ei näy siinä, kun ladataan. Siinä se näkyy. Latorissa näkyy se varaustaso ihan normaalisti, kun se lattaa. Mutta se ei tässä näy tässä kamerassa se varaustaso, no, se tarvikeakkuissa. Ainakaan näissä kamerassa ei näy, niin se yllättää sitten se katkeaa, kun seinään tuo akusta tuo virta loppuu. Näissä, mitkä on nyt, kun mulla on Canonin oma akku, niin nämä tuolla hyvin ruudussa, että täys on varaus. Mutta noissa ei näe, ja se katkeasti ihan niin kuin seinä, niin siinä mielessä vähän hum, huono hum. Se ei varottele yhtään. Nämä rupeaa vilkuttelee hyvissä ajoin, että nyt on alhainen varaus. Tosi hyvissä ajoin, pystyy vielä aika pitkään kuvailemaan niin kuin katkia. Mutta tuota, maanantaina mä kerron kaikenlaistahan minä tuppaan kertomaan näillä videoilla, niin kerron sitten taas maanantaina, että mitä tuosta, tuosta julustelusta, se on iltapäivällä tuolla töiden jälkeen saa ajaa tuon puhelinajan, niin kerron sitten, mitä kuuluu, vai kuuluuko